tuli joka ukko. Sitä paitsi taustasoitin oli savikukko. Jui se kelpa eikä ratsia. Pirkko tahto kuunnella taas jatsia. Olin 30 vuotta täyttänyt siis. Siellä äiti sanoi mulle, poika ei koti pakkoa. Ja molemmat mennä siellä etsimään akkoon. No sanon, että joo. Minä Mikko Sikka on nyt mallorkalla. Horjassa se istuu valon alla. Toissa joulun vietti alla kuuseen. Viime yönä nousi pihalle.